Jeesus lapsi syntyi Betlehemissä. Sinä yönä oli paimenia kedolla. Enkeli ilmestyi heille ja sanoi, älkää peljätkö, sillä minä ilmoitan teille suuren ilon. Teille on tänään syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Ja kohta ilmestyi taivaalle suuri joukko enkeleitä. He lauloivat ja kiittivät Jumalaa. Kunnia olkoon Jumalalle korkeudessa, maassa rauha ja ihmisille hyvä tahto. Paimenet lähtivät Betlehemiin. He löysivät Jeesus-lapsen, joka makasi seinässä. Ja taivaalla loisti joulun suuri tähti.